Tervehdys kaikille, minä olen Arska Pläksyn 7 ja tervetuloa Mario Kart 8 Deluxe nettikisojen pariin. Ja kyllä, meikäläisellä on Nintendo Switch ja täällä tietenkin Mario Kartti ystäväni on pakko tämä peli hankkia. Pitemmittä puhetta, mennään nettiin. Elikkä online play ja täältä katso taas globaali. Ja menemme ihan reissiin, koska nämä ovat reissejä. Tosiaankin, meikäläinen on nyt uudelleen brändännyt tämän Mario Kartin nettikisasarjan sillä tavalla, että meikä ajaa nyt Deluxe-versiosta tästä lähtien näitä juttuja. Mutta jos Switchissä tulee häikkää, niin sitten me ajetaan vielä Wii U:n nettikisoja myöskin. Mutta vain sillä ehdolla, jos Nintendo Switchin kanssa tulee jotain häikkää. Tosiaankin Switchissä tuli mukaan tähän peliin uusia karaktereja. King Boo teki comebackin. Sitten uusia hahmoja ovat myöskin vanhat tutut Dry Bones ja Bowser Jr. Sitten täältä Inkling Boy sekä Inkling Girl. Ja tänään me ajetaan vähän kaikilla hahmoilla, mutta otetaan ekana Mario tietenkin. Meikäläisellä tosiaankaan ei ole kaikkia mahdollisia ajokkeja tässä pelissä vielä, että siitä ei huolta. Otetaan tämmöinen yhdistelmä kuin Buggy Buddy Metalli ja Cloud Glideri. Mennään tällaisella setillä nettiin ja katsotaan, mitä tulee, mitkälaista porukkaa tänään saadaan meille tänään kisaamaan. Tosiaankin meikäläisellä oli pieni suunnitelma, että tästä tehdään nyt video, ja nytten tää on tulossa videona, yes. En tiedä, minä päivänä tätä tullaan julkaisemaan, mutta kumminkin, niin aloitetaan nyt Deluxen nettikilpailusarja tästä sitten heti Wii U jatkeeksi, kun Wii U ja Deluxe on tällä hetkellä ainoat käytössä olevat Mario Kartit, ja molemmissa pääsee vielä nettiin, että nyt meikäläinen sitten siirtyi Wii U:n puolelta tänne. Come on, netti ei voi pettää minua nyt. Kokeillaan uudestaan. Mä oon Buggy Buddy, Metalli ja Cloud Glider, let's go. Löytyisikö nyt jotain pelaajia tällä hetkellä, kun nyt netti päätti olla nää ronkeli tänään. Toivottavasti ei mitään suurempia häireitä tule kumminkaan. No niin, vihdoinkin! Porukka on saapunut, ja vihdoinkin mä löysin teidät kaikki. Sanotaanpas nytten mikäs rata voitais ottaa? Otetaan kevyt aloitus vaikka randomilla. Enkä saanut mahdollisuutta tervehtiä. Kaikki haluu Will Woodsiin ilmeisesti. Ei ole netissä tullut ajettua niin kuin Wii U:n tai tämänkään kanssa, mutta nyt me palataan toimintaan Wii U:n parissa, ja mikä rata sieltä tulee, se on varmaan Wild Woods, kyllä. Wild Woods, ja sieltä 100 pistettä tulee sille, joka valittiin. Saako se 100 pistettä, jos se valitaan? Enzo Steve, M. Kevin Legend, Eric Crazy Cat, Ituka, Shirokasa Japskeja ja minä. 1000 on pisteet, koska mä en ajanut netissä, tää on mun eka kerta, kun ajan netissä tällä kertaa. Ja kuvataan tämmöset parikymmentä minuuttia tätä sessiota, niin katsotaan mitä siinä ajassa saadaan aikaa. Ja tosiaankin tässä Nintendo Switchin Mario Kartin versiossa on tullut eroavaisuuksia verrattuna Wii U:hun. Ja tästä pelistä poistettiin muun muassa hyvin kontroversiaalinen taktiikka, jota minä käytin live-aikaosarjassa aikoinaan. Jota kutsutaan meillä Fire Hopping. Niin se on nyt, sen kyvyt on nyt poistettu. Ja nyt sitä ei enää, se ei enää lisää vauhtia, sitä pystyy kyllä tekemään, sitä hyppimistä pystyy tekemään, mutta se ei anna sulle minkäänlaisia boosteja, eli se ei auta sua. Ei tuu auttamaan meikäläistä enää semmonen, joten nyt se on tehnyt vähän jännemmäksi nää aikaajot, mitä meikäläinen tykkää Mario Kartissa tehdä, niin tehnyt vähän jännemmäksi tuo 200 kuution aikaa jo, tehnyt vähän jännemmäksi. Ja niin heti ensimmäinen kysymys varmaan ehkä mietintä, että tehkääköhän se Arska 200 cc:stä nyt live-aikaosarjan. Vastaus on en tee, mutta jos siitä tulee joku tosi hyvä engätys, minkä mä haluan YouTuben kanssa näkevä, niin sitten mä uppaan sen. Että vain sillä ehdolla. Täällä on Gold Mariot jo kaikilla. En oo pelannut tätä peliä niin paljon, että
on Gold Mariot jo, mutta näillä kavereilla on jo ja ovat pelanneet. Oliko se sille, että 200cc:stä piti hankkia nämä... 200cc:stä piti hankkia kaikista kupeista kultaa, että sai sen, vai miten se meni, en tiedä. Tosiaankin tässä pelissä myöskin esiteltiin tuplaesineet, eli nyt mä voin pitää kaksi esinettä itselläni. Sitten tuli tämä, mikä tämä oli tää... Kaksi esinettä ja tota noin niin... Nyt ei pysty puhumaan, kun pitää keskittyä kisaan. Ja siitä se jenkki sitten voittaa, meikäläinen tulee toiseksi. Noista vaan työtä, hyvä minä. Tosiaankin tässä pelissä myöskin tuotiin uusi turbo, eli tämä pinkki turbo, joka antaa isot vauhdit meikäläiselle, kun sen oikein pitkään sen driftin pitää. Tässä pelissä muutenkin tuli tosi kivoja muutoksia, että hahmoa pystyy nyt vaihtamaan valikossa. Mä aloitan muuten tehdä se. Ja mä lopetan 22 pistettä meidän ekaan plakkariin. Loistavaa työtä. Vaikka itse sanoinkin. Siinä on Gold Mario. Täytyy pelata tätä peliä eteenpäin, että pystyy aukaisemaan sen. En ehtinyt takaisin ajoissa. Piti avata henkilölle, joka asuu tässä talossa, niin ovi. Ja tuolla on yksi ihminen makausta. Makausta. Tosi jännää. Onneksi VR:t tai nämä pisteet ei ole kovin isoja näillä hepuilla, niin ei haittaa. Tosiaankin communication error myöskin tuli siinä, kun en ehtinyt tulla takaisin ajoissa. Mutta nyt päästään toiseen, otetaan King Boo edelleen on hahmona. Pistin sille Circuit Specialin Slicksit ja Close Gliderin. Silloin ne holdissa. Sitten katsotaan vielä, mitä pystyn käyttämään. Täytyy varmaan seuraavalla kerralla sitten mennä kokeilemaan, jos 206 olisi vihdoinkin porukkaa, koska edellisessä tuossa Viun nettikisasarjassa ei päästy kertaakaan ajamaan 200. Katsotaan täältä ykkösen menoa, kuka johtaa tätä kilpailua. Chara. Meillä on regular standard paikki ja Slicksit alla ja sininen Yoshi. Katsotaan kuinka hyvin hän pärjää. Spectateillaan vähän. Päästään viimeiselle kierrokselle pian täällä DS Warrior Stadiumilla. Niin tosiaankin 206, vaikka niistä tykkään ajata, niin niistä en aio tehdä sarjaa, koska VU:n versiossa ei ollut tarpeeksi hyvää katsojakuntaa sarjalle, eikä se saanut kovin hyvää näyttöä verrattuun kaikkeen muihin sarjoihin, niin, se ei menestynyt, joten sillä tavalla kuin mä olisin toivonut, mutta ei se mitään. Se on, mä oon käsitellyt jo kaikki radat ja mitä järkeä niitä käsitellä 200 kuulta, jos vaikka kuljetaankin kovempaa. Guest XX ja kisa on jo päättynyt ja porukkaa alkaa tulla maaliin. Ja Inklin Boyhin jäätiin tölläämään vielä hetkeksi. Katsotaan päästäisikö vielä muutamat kerrat ajamaan, tässä on mennyt sessioita oikein roimasti poikkeen, kun on tuo... Roimasti on mennyt poikkeen, tuolla on kauhean näköinen miihahmo tuolla takana. Harmaassa puvussa, vai onko valkoinen? Ja porukkaa lähtee ja toivottavasti porukkaa myöskin tulee lisää, koska täydellä satsilla on kivempi ajaa, jos nyt näin voisi sanoa. Täältä saa vähän dialogia. Ihmiset tervehtii, se on tosi kiva. Että ihmiset sanoo heippa ja tervetuloa. Mutta nyt I'm excited, joo, antaa mennä. Joo, okei, katsotaan. Se on hyvä, että ihmiset kommunikoivat, se on täällä on tosi kiva porukkaa ainakin. Näyttää olevan, että eiköhän pidetä hauskaa, sehän se Mario Kartin tapa, että pidetään hauskaa. Ja katsotaan, mikä rata täällä saadaan. Kaikki on valinnut jo, joten mikä sieltä tulee, randomi, chip chip vai Electrodrome? Tosiaankin mitään uusia ratoja tähän peliin ei tullut, vaan tuli battle-kentät. SNES Battle Course 1, Luigi's Mansioni GameCubelta, sitten oli Wuhutan 3DS:ltä, sitten oli Battle Stadium, Virgin Underpass, Lunar Colony, Switch It Kingdom ja Dragon Palace on uudet battle-kentät. Ja tässä on meidän karakteri tällä kertaa. Kokeillaan näitä uusia hahmoja tässä avauskisossa.
kokeillaan ajaa kaikilla edes yksi kisa. Plus Mariolla oli pakko ajaa, kun ei ollut Gold Marioa vielä. Katsotaan, miten tää kilpailu menee. Niillä on Pipe Frame. Pipe Frame on täällä. Voi vitsi, saispa itsekin, kun ei ole. Kiitti, mut pelastettiin. Siellä Liila Turbo. Mä en edes tiedä, mikä sen virallinen nimi on tolle pinkille turbolle, mutta kyllä mä sen jonain päivänä selvitän, ainakin tämän session jälkeen, jos sen muuta. Ja nyt tämä peli on nyt, kiitos Firehoppingin tyhmän taktiikan, niin nyt tämä peli on oikeasti jo kiva ajaa, eli tässä nyt mennään sitten ihan niin kuin Mario Karttia kuuluukin ajaa. Mennään ihan sillä tavalla. Ammuin teidät kaikki, jes. Pikkasen nälkä on meikäläisellä, kun just tulin töistä ja aloin heti kuvaamaan tätä, kun tilaisuus oli, kun porukat ei ole kotona, tai on täällä yksi ihminen mun kanssa, mut eihän minun rekordaustani häiritse. Toivon mukaan. Ei oo häirinyt koskaan. Palastan, että kyseinen henkilö on ollut minun kanssa Xän Arslokke-jaksoissa siellä sivunäpyttäjänä siellä taustalla. Näpyttänyt masinaa siellä minun kanssani. Lisät tulee nyt toi Spiny, mutta ei se mitään. Eiks toi Japski väistänyt? Eiku se väisti sen joo. Eiks se väistänyt sitä? Eiks se osunut siihen? Mun suomen kieli on tosi huono, se pitää tietää. Se täytyy tietää, kun täällä on jo, niin Arska on tosi huono suomen kielessä, ei ihme, että äikka oli surkio. Tarvitsisiin pureijaa, eli pelaaja tai jotain vastaavaa. Hän menee sitä reittiä, mutta eikö tää pinkki oo nopeampi reitti? Mulla on nyt tupla punaiset, että en näistä en luovu. Mulla on kahdet punaiset, ettei kannata edes yrittää. Tota, osuuko toinen? Me estin sen vihreän ainakin. Me voitettiin King Bull, loistavaa. Loistavaa työtä, me saatiin yksi voitto. Näin alkajaiseksi. Päästiin toiseksi edellisessä kisassa. Kattelen vähän Oudo Cityä. Hyvin pyörittää. Hyvin se pyörittää. Ei mitään huolta. Ei mitään muttia. Ja Elka toki näyttää toimivan tänään kivasti. Ja mulla on kruunu päässä. Se on myös uusi uudistus. Eli nytten on kruunu päässä. Ja niin otetaan täältä Bowser Junior seuraavaksi. Ja laitetaan hänelle vaikka mersuja. Onko mersurenkaat? On mersurenkaat. Ja toikin päälle vielä. Niin otetaan waterparkki vaikka. Tai sieltä on Rainforest hyrylä sirkuit tietysti ehdotti kaikki muut, mutta ei se mitään. Meikällä on kruunu päässä. Se tarkoittaa sitä, että se, joka on voittanut tämän kisan, niin sen saa. Ja sieltä tulee Rainbow Road. Ja 100 pistettä ilmeisesti tulee aina siitä, kun valitsee radan tai saa radan valituksi ilmeisesti. Että siitä tulee 100 pistettä lisää. Ilmeisesti, että toi on varmaan uusi uudistus kans. Mik Potenssiin 2 on Makausta. Makau on siis pieni valtio tuolla Kiinan rannikolla. Kiinan rannikolla pikkuvaltio. Bowserilla on iskä ostanut mersu ja nyt lähdetään sillä mersulla voittamaan sitten tämä Rainbow Road. Kontrolleista puheen ollen meikäläinen ajaa tällä niin kuin, mikä tää nyt on tää Joy-Coni Grippi ohjainsysteemillä, mikä tämän laitteen mukana tuli. Ja meikäläinen hommas tämän pääsykokeiden päättymisen jälkeen. Tää on nyt ollut kuinka pitkään tää. Meillä on nyt on viikon verran tää laite ollut täällä kotosalla, että
Ja tää on ainoa peli tällä hetkellä Switchillä, koska muihin ei ollut tällä hetkisesti varaa. Ei ollut finanssia kuin tälle pelille, ja tämä peli oikeasti kiinnostaa enemmän koko perhettä, niin sopi tämä laita sitten paremmin siihen, niin tämä peli siis paremmin ensimmäiseksi peliksi, niin sit voi myöhemmin hankkia lisää, kun on tarpeeksi rahaa siis. Ja tosiaankaan mitään läpipeluta Switchiltä en ole suunnitellut, koska mulla on kaikki läpipelusuunnitelmat jo ihan buukattu täyteen, ja on kesällä on jo alkamassa parit läpipelut. Ja sitten kun mä oon armeijassa, niin ei voi alkaa oikein mitään, että te joudutte tyytymään siihen, mitä mun kanavalla on ollut pidempän aikaa. Meikäläinen nyt paahtaa täällä räpäröiden johdossa kiistaton diktaattori Arska. Kiistaton diktaattori heittää kaikki banaaninsa pois. En minä mikään diktaattori halua olla. Ei, älä... Ei! Mä haluun laskeutua! Ei vitsi! Et sinne taaksepäin ajatellu niinku vielä. Elkaton kerrankin kiltisti. Toivottavasti se nyt rupee tykkäämään tästä Switchistä enemmän kuin Wii U:sta. Ei tullut esine tarpeeksi nopeasti, se oli lupaan kolikko. Mä menetään mun kolikot! Tää ei yhtään kivaa. Hyvä, auto hyppäsi just ja just yli laidan. Ei vitsi. Porukka otta kiinni. Porukka otti kiinni, mut pommitettiin täysin. Mut ihan sama, kiistaton diktaattori aina tipahtaa. Neljäs sija, ei oo häpeä. Kummiskaan ei 12, niin... Ei silti, mun oli aika pitkä johto, mutta... Liian moni tekijä sammutti mun ajamisen. Mutta ei se mitään haittaa. Me ollaan pärjätty hyvin jo näin avaus Deluxen nettikilpailuepisodeissa, että pisteitä tulee, koitetaan saada se 1100 tässä jaksossa. Se olisi pieni tavoite tässä saavuttaa. Vielä muutamalla hahmolla täytyy vielä päästä ajamaan, ainakin 3 kertaa vielä pitäisi päästä ajamaan. Vaihdetaan sitten Raibonesiin. Sitten vielä Inklingit pitäisi hoitaa vielä kerran, niin se olisi sitten siinä. Annetaan Raibonesille tämmönen ajoyhdistelmä. Otetaan sitten Inklingillä mopoja. Tai näitä, mitä nää on. Inklingillä näitä mopoja kokeillaan. Tai ainakin Splatbugia, kun se on Inklingillä se tuttu vehje. Otetaan sitten yhdellä viimeisellä Inklingillä sitten mopo käyttöön. Ja mikä rata sieltä tulee? K-passityö äänestin minä, ja tulee yksi randomi. Ja randomi on Nintendo 64 Rainbow Road. Herra jestas, päästään koville radoille. Tetsu, Kinovi, Maiky ja sitten jotain matikkakaavoja jenkeistä, sitten Vince ja minä. Arska lähtee ruudusta 4 tähän kilpailuun. Onko tää joku Formula 1 kilpailu? Toivottavasti on jotain Formula-ihmisiä siellä, niin on kiva. Meikäläinen pahtaa kärkeen Nintendo 64 Rainbow Roadissa, ja sieltä isot kaverit tulee ja aina työnimessä. Junat heittää kolikoita mulle, mä haluan niitä. Sopivasti tulee Rainbow Road, tätä on hyvä juhlistaa tätä Mario Kartia vihdoinkin, kun nyt päästään ajamaan Deluxella. Peliä, josta mä olen venannut jo pitkään. Pidetään drifti vielä, tosta päästetään jät. Noin. Mahtakaa kuin moni jäädä tuohon pommiin, ei tainnut yksikään jäädä. Tai joku taisi jäädä.
ainakin joku flippas tietääkseni siinä kohtaa. Sitten tiukka mutka vielä ja sitten sieltä se japanialainen tulee, että se väisti sen hyvin. Mut mä aion ottaa tästä tuplaa. Toivottavasti kukaan ei heitä viimeisellä metkällä sitä spinyä. Minulla on voitto. Ei! Sieltä se tuli! Mutta mä pääsin ennen maalia, tietenkin lempi Rainbow Road, yksi lempparista Rainbow Roadista, niin meikäläinen paahto voittoon. Rainbow Road ja nyt on kaksi, vielä se SNES Rainbow Road sieltä vielä jakson loppuun, niin kai kakku on jo valmis. Kakku on jo valmis siinä vaiheessa. Ja kyllä se näyttää siltä, että sillä se 1100 pistettä tästä jaksosta kyllä revitään, että hyvin alkaa meidän plakkari. Hyvin plakkari täyttyy ja Elkaton näyttää 22 ja 55 nyt. No, en mä lähde pois, kun mä haluan vaihtaa kuskia ja täältä otetaan Inkling Girl. Otetaan vihreä. Ja laitetaan nyt kerrankin Inklingeissä sopiva vehje, eli Splatbuggy ja otetaan minirollerit ja sitten parafoililiidin. Otetaan täältä vaikka Mario Kart Stadiumi. Ei sillä ole mitään väliä. Päästään noin kihavuoren ja ratoina kaikki kolme, että katsotaan mihin päästään. Että jotain. Niin, muuten, nettikisoista vielä sen verran, että meikäläinen taitaa käyttää näitä nettikisoja nyt sopivasti sitten vaikka näillä armeija-aikojen niin kuin kuulumisjuttuina. Esimerkiksi mitä YouTubetta nimeltä Nintendo-fanittaja tekee, hän tekee sellaisia, teki kuulumisvideoita, niin meikäläinen aikoi voisi tehdä semmoisen kuulumis, tämmöisen, että näiden online-juttujen yhteydessä puhuttaisiin meikäläisen kuulumisia ja vaikka armeija-jutuista. Millainen sellainen kuulostaisi, että mun armeijakuulumiset kerrottaisi tässä niin kuin karttivideoissa, eli näissä videoissa. Että miltä sellainen kuulostaisi? Ja meikäläinen se on 100 pistettä. Tuliko mulle 1190 nyt? Ei, kun mitä se 100 tarkoittaa? Saanko mä 100 pistettä siitä vai? Ei, kun en mä tiedä mitä se 100 meinaa, mutta kumminkin. En mä ainakaan näyttänyt saavan sellaista. Tosiaankin Splatoonin Inklingit on tässä pelissä. Ja niin he sai myöskin Urchin Underpass-nimisen battle-kentän myös tähän peliin. Splatoonia en ole pelannut, mutta peli on tuttu meikäläiselle. Siinä oli hieno startti tuolta toiselta japanialaispelaajalta. Ilmeisesti näitä japanilaisia ei kiinnosta, kun mikä tää on tämä niputus. Meni huti. Japski yritti liikaa. Siellä on henkivakuutus yhdellä noista. Että pitää varoa. Ei, kun se ohitti banaani. God damn it. Mä saan teidät kiinni. Meikäläinen ohittaa. Tiukka on vääntö. Älä tuu päin. Kova on vääntö, mutta tuplat on pakko saada. Saatiin se pinkki. Sitten vielä nopeasti äkkiä maaliin, jos saadaan vaan
ilman spiniä, kiitos. Mä heitin sen, mutta ihan sama. Me voitettiin tämäkin. Loistavaa. Nyt on se 1100 pistettä. Nyt voidaan se viimeinen kisa kustaa täysin. Otetaan siihen mopo, koska me ollaan nyt käytetty pelkkiä ajoneuvoja, 4 pyöräisiä, niin otetaan nyt 2-pyöräinen mopo vielä tähän loppuun. Suomi jyrää kaikkia. Voiton tuuletus. Muuten Inklingin yksi voiton tuuletus poistettiin, koska se oli kuulemma sopimaton. Tämmönen, että se pistää käden siihen nyrkkinsä tää toisen käsivarren kohdalle. En mä näe siinä mitään ongelmaa. Että minkä takia ne semmosen teki. Nyt Inkling Boy, otetaan tämä väri. Tää näyttää kivalta tämmönen turkoosin värinen. Otetaan hänelle mopoksi vaikka tämä... Otetaan Kometti ja sille Slimit ja Bowser Kite. Mennään... me oltiin jo Wild Woods, otan random. Shy Guy Falls olisi kivempi paikka, koska Wild Woodsissa me oltiin jo, ja se tuntuu olevan aika yleinen rata täällä netissä ainakin. Muistaakseni Wii U:n sarjassa ollaan paljon ajettu Wild Woodsin radalla. Että... Jotain muuta, please, tällä kertaa. Katso taas. Mikä sieltä tulee? Älä pysähdy Wild Woodsin kohdalle. Yes, Cloud Top Cruiser. Se on viimeinen rata tänään tämän päivän online-sessiossa. Toivottavasti olette pitäneet tähän asti. Ja nyt meikäläisellä on vihdoinkin Nintendo Switch. Ja nyt siltä saadaan sitten Deluxen nettikisakontenttia tälle kanavalle. Koitan ennen armeijaa saada vielä ehkä muutaman istunnon tätä kuvattua, mutta katsotaan saanko siitä rauhaa. Elikkä onko tässä huoneessa, missä nyt olen, niin saanko siellä rauhaa kuvata. Siinä riippuu tosi paljon siitä, että... Koska siis tässä huoneessa, missä mä nyt olen, tässä oli alun perin Wii U. Ja sinne toiseen huoneeseen, missä on rauha, niin siellä olen kuvaamassa uutta läpipelua Elkaton kanssa, jonka katsojat on kansanäänestyksellä päättäneet. Ja sitten tässä huoneessa, missä mä ennen kuvasin, missä oli tosi vähän rauhaa, niin meikäläinen ajaa nyt sitten... Ajaa nyt sitten täällä näitä... Täällä häiritysssä paikassa, niin sanotusti tätä switchiä. Koska jos mä yritän siellä toisessa huoneessa olla, niin se netti ei ole siellä kovin hyvä. Elikkä netti ei ole... Siinä kohtaa taloa kovin voimakas, joten täytyy olla vähän lähempänä muuta paikkoja. Sentään tuli yksi. No niin, syötteinät. Sitten Battle Modea, mä voin myöskin näiden nettikisojen ajamisten lisäksi myöskin käydä tekemässä pientä visittiä nettibattleissa, jos sekin kiinnostaa, elikkä... Saa heittää vapaasti näitä ehdotuksia, että miten, että mentäisikö vähän väliin joskus noiden 200 kuutioisiin ja vähän väliin käydään tervehtimässä päättemodia. Että mentäis semmoset kuulostaa ja kuulostaako hyvältä, että meikälän kertois armeijakuulumiset Mario Kart 8 Deluxen nettiajamisten muodossa kertoisin niitä juttuja, jos se teille sopii. Pidetään se katsojakysymyksenä tänään. Meikäläinen tuli kärkeen, eikä edes huomannut, että olen kärjessä. Mä pidän tämän tässä tanassa. Jos joku yrittää ohi, niin... En päästä. Katsotaan, osuinko yhteenkään. En tiedä, osuinko, mutta voitin kummiskin. No niin, loistava avaus koko Deluxen nettikisasarjalle. Mutta eihän se voittaminen tässä ole tärkeää, vaan nyt päästiin kokeilemaan Switchien rekordataan ekaa kertaa Elkatolla. Tämä oli muuten... Joo, kyllä, Elkatolla ekaa kertaa ajettiin rekordattiin Switchejä. Nyt katsotaan, kuinka hyvin sen sitten leikkauspöydällä tulee näyttämään.
Mutta ainakin mun puolesta tosi hyvä jakso näin avaukseksi. Ja ensi kerralla käydään katsomassa 200 kuutioisia. Mä sanon näille morjens. Ja sit mä sanon vielä loppujen lopuksi teille vielä morjens, eli mitä mä oon saanut. Mennäs katsomaan vielä jakson lopuksi, mitä Arska on kerännyt. Mitä mä oon saanut palkinnoksi? Mä sain Wario Wing! Wahaha! Loistavaa. Tosiaankin kiitoksia katsomisesta ja me näemme ensi kerralla seuraavien nettikisojen parissa. Katsotaan päästäänkö 200 kuutioisen pahtamaan täysillä. Mä toivoisin, että me päästäisiin. Mutta se on silloin ja me nähdään silloin. Se on morjens!